Moikka, mä olen Ope-Mari ja mä opetan sulle suomea. Tänään mä olen Salossa Veturitalli-museossa. Tämä on taidemuseo ja täällä on menossa Jukka Lehtisen näyttely Olipa kerran. Ja tässä näyttelyssä on isoja veistoksia. Ne ovat eläviä ja liikkuvia eri materiaaleista tehtyjä veistoksia ja ne viittaavat, they refer, satuihin. Katsotaan mitä siellä on. Mitä sulle tulee mieleen, kun sä katsot tätä taideteosta? Kun mä katson tätä taideteosta, mä ajattelen sitä taloa, joka on vähän niin kuin minä ihmisenä. Ja sen sisällä on se iso paha susi, joka puhkuu ja puhaltaa. Ja tapahtuu jotain. Ja silloin rajat menevät vähän rikki, jokin järkyttää sisältäpäin. Ja ehkä silloin talo hajoaa vähän ja se tärisee. Mutta iso paha susi menee taas pieneksi. Ja silloin taloon eli minun sisälle jää tyhjä tila. Ja tämä tila voi täyttyä jollain muulla kuin sillä pahalla asialla. Tunnistatko tämän ajatuksen? Tai onko sulla oma ajatus, mitä tämä teos kertoo sinulle? Kirjoita mulle chattiin.